Pikku Lassi. Oli kerran poika nimeltä Lauri, ja häntä sanottiin Pikku Lassiksi, kun hän oli niin pieni. Hän oli urhoollinen mies ja matkusteli ympäri maailmaa herneenpalkoveneessään. Oli se aika kesästä, jolloin herneenpalot riippuivat parhaillaan vihreinä ja pitkinä puutarhassa. Lassi ryömi Hernemaan ojaan penkkien väliin, jossa herneenvarret ulottuivat koko joukon yläpuolelle hänen päätänsä, ja valikoi 17 suurinta ja suorinta palkoa, mitä suinkin löysi. Pikkulassi ajatteli kai, ettei häntä kukaan näe sieltä, mutta se oli hyvin tyhmästi, sillä Jumalan silmä näkee kaikkialta. Sattuipa puutarhuri kulkemaan siitä ohitse pyssyolalla ja kuuli rapinaa hernemaasta. Siellä taitaa olla varpusia, sanoi hän. Kas, mutta sieltä ei pyrähtänytkään varpusia lentoon, sillä Pikkulassilla ei ollut siipiä, 2 pikkujalkaa vain. Maltahan kun lataan pyssyni ja ammun varpuset, sanoi puutarhuri. Silloin Pikkulassi pelästyi ja kömpi esiin Hernemaan ojasta. Antakaa anteeksi, hyvä puutarhuri, sanoi hän. Minä vain etsin kauniita veneitä itselleni. Olkoon nyt tällä kertaa, virkkoi puutarhuri. Mutta toiste pitää sinun pyytää lupa, ennen kuin menet etsimään veneitä Hernemaasta. Kyllä pyydän, vakuutti Lassi, ja sitten juoksemaan rantaan. Siellä hän availi palkonsa nuppineulalla, halkaisi ne huolellisesti ja katkoi pikkutikkuja soutupenkeiksi, eli teljoiksi. Sitten hän otti herneet, jotka olivat olleet paloissa, ja asetteli ne lastiksi veneisiin. Muutamat palot särkyivät, toiset pysyivät ehyinä, ja kun kaikki oli valmiina, oli Pikkulassilla kokonaista 12 venettä. Mutta eivätpä ne Lassin mielestä olleet veneitä, vaan suuria sotalaivoja. 3 suurta linjalaivaa, 3 fregattia, 3 prikiä ja 3 kuunaria. Suurimman linjalaivan nimi oli Herkules ja pienimmän kuunarin Kirppu. Pikku Lassi laski ne kaikki vesille ja ne uiskentelivat niin komeasti, ettei mikään oikea laiva tanssi uljaammin meren aalloilla. Nyt piti laivan lähteä purjehtimaan ympäri maailmaa. Suuri saari tuolla ulompana oli Aasia, suuri kivi Afrikka ja pienempi saari Amerikka. Pikkukivet olivat Polyneesia ja ranta, josta laivat lähtivät purjehtimaan, oli Eurooppa. Koko laivasto lähti laskettelemaan kauas eri maanosiin. Linjalaivat purjehtivat suoraa päätä Aasiaan, fregatit Afrikkaan, prikit Amerikkaan ja kuunarit Polyneesiaan. Mutta Pikku Lassi seisoi Euroopan rannalla, heitellen huviksensa pikkukiviä aavaan valtamereen. Oli siinä rannassa suurikin vene, isän oma, kaunis, valkoiseksi maalattu vene, ja Pikkulassi kiipesi siihen. Palkoveneet olivat jo ehtineet niin kauas, että ne näyttivät vain hienolta heinän korsilta aavalla selällä. Pikkulassin alkoi tehdä mieli itsekin matkustaa tuonne toisiin maan osiin. Isä ja äiti olivat sen kyllä kieltäneet, mutta eipä Pikkulassi kieltoa muistanut. Minä soudan vain vähän matkaa, ajatteli hän. Minä kaappaan kiinni Herkules-laivan lähellä Aasian rantaa ja sitten soudan takaisin Eurooppaan. Pikkulassi nykäisi nuoraa, jolla vene oli sidottu kiinni rantaan, ja merkillistä, että se pääsi auki. Pari risausta vain, sillä mies on aina mies, ja Lassi lähti vesille. Niin, tottahan hän osasi soutaa, kun oli jo niin monta kertaa ennen soutanut kotona, portaat veneenä ja isän suuri keppi airona. Mutta kun Pikkulassi yritti soutaa, ei veneessä ollutkaan airoja. Ne olivat lukon takana, ranta-aitassa. Eikä Lassi ollut kiireissään huomannut, että vene oli tyhjä. Ei olekaan niin helppo kuin luullaan soutaa Aasiaan ilman airoja. Mitä nyt Pikku Lassille neuvoksi?
Vene oli jo hyvän matkan päässä rannasta ja tuuli, joka puhalsi maan puolelta, ajoi sitä yhä edemmäksi. Pikku Lassi pelästyi ja alkoi huutaa, mutta ei yhtään ihmistä ollut rannalla. Ei kukaan kuullut häntä. Iso varis vain istui yksinään suuressa koivussa. Koivun juurella hiiviskeli puutarhurin musta kissa varista väijyen. Ei kumpikaan huolinut yhtään Pikku Lassista, joka oli järvellä tuuliajolla. Voi, miten Lassi nyt katui, että oli ollut tottelematon ja mennyt veneeseen, vaikka isä ja äiti olivat niin monesti kieltäneet. Nyt oli katumus myöhäistä. Hän ei enää mitenkään päässyt maalle. Kukapa tietää, vaikka hän joutuisi surman suuhun suurella selällä. Mitä hänen oli tehtävä? Huudettuaan itsensä väsyksiin ja huomattuaan, ettei sittenkään kukaan kuullut, pani hän pikku kätensä ristiin ja sanoi, hyvä Jumala, älä ole vihoissasi Pikku Lassille. Ja siihen hän nukkui. Vaikka olikin parhaillaan keskipäivä, istui vanha nukkumatti Höyhensaarten rannalla onkimassa pikku lapsia pitkällä onkivavallansa. Hän kuuli hiljaiset sanat, jotka Pikku Lassi puhui Jumalalle, ja heti hän veti veneen luoksensa ja vei Lassin ruusuvuoteille nukkumaan. Sitten hän käski erästä unta. Leiki Pikku Lassin kanssa, ettei hänelle tule ikävä. Se oli pieni unipoika, hyvin pieni, pienempi Lassiakin, ja hänellä oli siniset silmät, vaalea tukka, hopeanauhoilla koristettu punainen lakki ja valkoinen mekko, kaulus helmillä kirjailtu. Hän tuli Pikku Lassin luo ja sanoi, tekeekö mielisi purjehtia ympäri maailman? Tekee, sanoi Lassi unissaan. Tietysti tekee. No, lähdetään sitten, sanoi unipoika, ja purjehditaan herneenpalkolaivoillasi. Purjehdi sinä Herkuleella, minä lähden Kirpulla. Niin he lähtivät Höyhensaarilta ja vähän ajan kuluttua olivat jo Herkules ja Kirppu Aasian rannalla, tuolla kaukana maailman äärissä, missä jäämeri valaa Beringinsalmen kautta kylmää Tyyneen mereen. Siellä oli kylmä, hyvin kylmä. Korkeat jäävuoret kimaltelivat niin kummallisesti ja suuret valaskalat asuivat kuin katon alla. Ne eivät jaksaneet pistää reikiä jäähän kömpelöllä kärsällään. Ympäri autioilla rannoilla oli lunta ja paljasta lunta niin laajalti kuin silmä kantoi. Pieniä harmaita ihmisiä yllä pörnöinen nahkapuku paarusteli jalkaisin lumessa taikka ajeli rekien eteen valjastetuilla koirilla. Nousemmeko tässä maihin, kysyi unipoika. Emme nouse, sanoi Pikku Lassi. Minua niin pelottaa, että valaskalat nielevät meidät ja että nuo suuret koirat purevat meitä. Purjehtikaamme toiseen maanosaan. Lähdetään vain, sanoi punalakkinen ja hopeanauhainen uni. Ei tästä olekaan pitkä matka Amerikkaan, ja samassa he jo olivatkin siellä. Aurinko paistoi ja oli hyvin lämmin. Korkeita palmuja seisoi pitkissä riveissä rantamilla, latvat täyllä komeita kookospähkinöitä. Ihmisiä, ihan kuparin värisiä, ratsasteli täyttä laukkaa äärettömän laajoilla vihreillä niityillä, keihästäen puhvelihärkiä, jotka uhkasivat ahdistelijoitansa terävillä sarvillaan. Suunnattoman suuri kuningaskäärme oli kiivennyt pisimmän palmun latvaan ja iski sieltä alas pienen laamaeläimen niskaan, joka söi ruohoa palmun juurella. Leukojen loksaus vain, niin pikku elukka oli käärmeen vatsassa. Nousemmeko tässä maihin, kysyi unipoika. Emme nouse, sanoi Pikku Lassi. Minua niin pelottaa, että puhvelihärät puskevat meitä ja tuo suuri käärme syö meidät. Mennään toiseen maanosaan. Mennään vain, sanoi valkomekkoinen uni. Tästä onkin vain hiukkanen matkaa Polyneesiaan. Ja samassa he jo olivat perillä. Siellä oli vielä kuumempi, niin kuuma kuin saunan lauteella, kun äsken on heitetty vettä kiukaalle. Siellä kasvoi rannalla mainioita maustimia, pippuripensas, kanelipuu,
inkivääriä, sahrami sekä kahvi- ja teepensaita. Pitkäkorvaiset ja paksuhuuliset ruskeat ihmiset, kasvot kauheasti maalattuina, ajelivat keltaista täplikästä tiikeriä rannalla korkeassa bamburuoikossa. Tiikeri kääntyi ja iski kyntensä erääseen ruskeaan mieheen. Kaikki muut pakenivat. Joko tässä nousemme maihin, kysyi Unipoika. Emme nouse, sanoi Pikkulassi. Etkö näe tiikeriä tuolla pippuripensaan takana? Purjehtikaamme toiseen maanosaan. Purjehtikaamme, myönsi sinisilmäinen Unipoika. Pian tästä pääsemmekin Afrikkaan, ja heti sen sanottuaan he jo olivat siellä. He pysähtyivät suuren joen suuhun, jonka rannat olivat vihreät kuin vihrein sametti. Vähän matkan päästä alkoi ääretön hieta-aavikko. Ilma oli keltaista. Aurinko paahtoi kuumasti, niin kuumasti kuin olisi sen tehnyt mieli polttaa maa tuhkaksi, ja ihmiset olivat mustat kuin kirjoitusmuste. He ratsastivat pitkin aavikkoa suurten kameelien selässä. Leijonat kiljuivat janoissaan ja suuret krokodiilit pistivät joesta ylös pieniä, harmaita sisiliskon päitään, joiden ammottavista kidoista terävät hampaat välkkyivät. Emmeköhän tässä nouse maihin, kysyi Unipoika. Emme nouse, vastasi Pikkulassi. Aurinko polttaa meitä. Leijonat ja krokodiilit tekevät meille pahaa. Purjehtikaamme toiseen maanosaan. No, voimmehan purjehtia takaisin Eurooppaan, sanoi valkotukkainen Unipoika, ja samassa he sinne saapuivatkin. He laskivat erääseen rantaan. Siellä oli niin vilpoista, tuttua ja turvallista. Siinä kasvoi nuori, riippulehväinen koivu. Sen latvassa istui vanha varis, ja sen juurella hiiviskeli puutarhurin musta kissa. Vähän matkan päässä rannasta oli talo, jonka Pikkulassi oli ennenkin nähnyt. Talon vieressä oli puutarha ja puutarhassa hernemaa, jossa kasvoi hyvin pitkiä palkkoja. Vanha puutarhuri, vihreä lakki päässään, käveli katselemassa, olivatko kurkut jo kypsät. Halli haukkui rappusilla ja nähtyään Pikkulassin alkoi heiluttaa häntäänsä. Tuolla lypsi vanha Tiina lehmiä karjapihassa. Hyvin tuttu rouva, hartioilla ruudukkainen villahuivi, tuli katsomaan, miten kankaat valkenivat nurmikolla. Siellä asteli myös hyvin tuttu herra, yllään keltainen kesänuttu ja pitkä piippu suussa, katsellen leikkuu väkeä ruispellolla. Rannalla poika ja tyttö juoksentelivat huutaen. Lassi, Lassi, tule pois kotiin syömään voileipää. Nousemmeko tässä maihin, kysyi Unipoika, katsoen niin veitikkamaisesti sinisilmillään. Tule sinäkin mukaan, niin pyydän äitiä antamaan sinulle voileipää ja maitoa, virkkoi Pikkulassi. Maltahan vähän, sanoi Unipoika. Ja Pikkulassi näki keittiön oven olevan auki, ja sieltä kuului hiljaa miellyttävä rätinä, niin kuin olisi lusikalla mätetty vispilöityä ohukaistaikinaa paistinpannuun. Emmeköhän nyt lähde takaisin Polyneesiaan, kuiskasi iloinen Unipoika. Emme, ne paistavat nyt ohukaisia Euroopassa, sanoi Pikkulassi ja yritti hypätä maalle, mutta ei päässytkään. Unipoika oli sitonut hänet kiinni kukkasnauhoilla niin, ettei hän voinut liikahtaakaan. Nyt alkoivat kaikki muutkin unet kokoontua hänen ympärilleen. 1000 määrin pikkulapsia asettuivat piiriin ja lauloivat pienen laulun. Pitkä matka maailmaan, Lassi, Lassi pieni. Pitempi kuin uskotkaan, Lassi, Lassi pieni. Siellä on kuumaa, kylmä myös, Lassi, Lassi pieni. Mutta Herra valvoo yös, Lassi, Lassi pieni. Monet siellä asustaa, Lassi, Lassi pieni. Herran suojas onnen saa, Lassi, Lassi pieni. Enkeli kun kanssas käy, Lassi, Lassi pieni. Eipä kyitä tielläs näy, Lassi, Lassi pieni. Missä viihdyt parhaimmin, Lassi, Lassi pieni. Koti kaikkein kallehin, Lassi, Lassi pieni.
Laulun loputtua hyppäsivät kaikki unet piiloon ja Nukkumatti kantoi Lassin takaisin veneeseen. Kauan hän makasi aivan hiljaa ja yhä vieläkin kuului ohukaispannun rätinä kotikeittiössä. Ritinä tuli yhä selvemmäksi. Se kuului ihan Pikkulassin vierestä. Siitä hän viimein heräsi ja avasi silmänsä. Hän makasikin veneessä, johon oli nukkunut. Tuuli oli kääntynyt niin, että kun toinen vihuri vei ulos merelle, tämä toinen toi takaisin rantaan, sillä aikaa kun Lassi oli nukkunut. Mutta se, mikä Lassista oli kuulunut ohukaispannun rätinältä, olikin vain aatojen hiljaista loisketta rantakiviin. Pikku Lassi hieraisi unta silmistään ja katseli ympärilleen. Kaikki oli entisellään. Varis koivussa, kissa nurmella ja herneenpalkolaivasto rannassa. Muutamat laivat olivat hukkuneet, toiset palanneet takaisin. Herkules oli tuonut kantamuksen tavaraa Aasiasta. Kirppu oli palannut Polyneesiasta. Ja kaikki Lassin maanosat olivat ihan entisillä paikoillaan. Pikkulassi ei oikein tiennyt mitä uskoa. Hän oli käynyt usein Höyhensaarien luolassa, mutta ei kuitenkaan tiennyt, miten unet leikittelivät. Mutta eipä hän viitsinyt ruveta vaivaamaan päätänsä sellaisella. Hän kokosi laivansa ja asteli rannasta kotiinsa. Veli ja sisko juoksivat tiellä häntä vastaan ja huusivat jo kaukaa. Missä sinä olet ollut niin kauan? Joudu pois kotiin, niin saat voileipää. Mutta keittiön ovi oli auki ja sieltä kuului omituista rätinää. Puutarhuri seisoi portin luona katselemassa illaksi dilliä ja persiljaa, porkkanoita ja pasternakkoja. No, sanoi hän, missä Pikkulassi nyt niin kauan viipyi? Pikkulassi keikautti päätään, kasvoillaan jäykkä ilme ja vastasi. Minä purjehdin herneenpalkoveneessä ympäri maailmaa. Oho, sanoi puutarhuri. Hän oli näet jo kokonaan unohtanut Höyhensaaret. Mutta sinähän et niitä unohda. Sinä tiedät niiden olemassaolon. Sinä tunnet niiden kimalteisen luolan. Hohtavat hopeaseinät eivät milloinkaan ruostu. Sähkyvät timantit eivät milloinkaan himmene, eikä soitto lakkaa koskaan kuulumasta hiljaa luolan viihtyisessä iltahämärässä. Niin kuin kirkkaat tähdet eivät koskaan vanhene, niin eivät myöskään keveät utuiset unet Höyhensaarien saleissa koskaan vanhene. Olet ehkä nähnyt vilahdukselta unien ohuet siivet, kun ne lentävät päänalusesi äärellä. Ehkäpä olet nähnyt saman sinisilmäisen ja valkotukkaisen unipojan, jolla on punainen, hopeanauhainen lakki ja valkoinen helmikauluksinen mekko. Ehkäpä hän on joskus näyttänyt sinullekin kaikki maailman maat ja kansat, kylmät aavikot ja polttavan kuumat erämaat, moniväriset ihmiset, meren ja metsän pedot, jotta tutustuisit kaikkeen, mutta palaisit ilolla takaisin kotiin. Kukapa tietää. Ehkä olet sinäkin matkustanut kerran herneenpalkoveneessä ympäri maailmaa.